Se et osaa lentää. No. Ja kyllätumet, se, kyllätumet, se on hiirellä. Hiirellä lennetään. Minne? Ai sitten se on... Kattonut yhtään damagea. Hello. Länkiltää oikeat. Brother man, Bill. Mä oon kuollut. Trees of the Persian Empire. Se olisi ihan sika hyvä, jos siihen saisi jonkun jutun alla. Soin minä. Tame! Minä saan. Oi, minä sain. Minä osuin. Oi, tuve finishas.